Nyt näytän teille, että mitä löysin eilen alennusmyynneistä. Tämä oli aivan ihana löytö Gina Tricotista. Tämä on aivan mielettömän pehmeän tuntunen, varmasti lämminkin. No, nähtäväksi jää, että kuinka tämä nyppyyntyy. No, ei täällä hintaakaan ollut kuin 12,50. Sitten ostin tämmöiset housut. Nämä on, ne on vähän niin kuin leggingsit, mutta paljon paljon paksummat. Ainut, joka vähän häiritsee, on tämä sauma tässä edessä, mutta Henkasta ja Maukasta löysin vitosella tämmöisen ihan peruspuseron. Tämä kangas vaikuttaa myös ihan laadukkaalta. Mulla on aikaisemminkin ollut samantyyppistä kangasta ja se ei niin pahasti nyppynyt. Sitten Henkasta ja Maukasta kahdet ihan perusleggingsit. Ai niin, ja sitten on tämä laukku. Ostin tämän oikeastaan sen vuoksi, että tätä voi pitää tuossa ison laukun sisällä. Ja tänne voi laittaa kännykään ja tuon rahapussukan. Ja sitten kun lähtee lounaalle, niin ei tarvitse ottaa isompaa laukkua mukaan, vaan voi näpätä tämän sieltä isosta laukusta. Ja on vähän vähemmän kantamista. Ja tämän saa sitten tuonne olalle. Mitäs muuta? Sitten ostin vähän huulituotteita Emotionista.
mielestä oli hyvä vinkki irtoripsille, jotka on tämmöisiä halpoja ja jotka näyttää liian täydellisiltä. Jos niistä haluaa semmoset niin wishpiece, semmoset aidon näköiset, niin jos näitä harjailee voimakkaasti. Mistä saa ehkä pikkasen luonnollisemman näköiset. Ei ole ihan näin täydelliset. Kellään ei ole näin täydellisiä ripsiä oikeasti. Minusta ripset on parhaimmillaan niin kuin 3-4 käyttökerran jälkeen. Nyt nämä näyttää paljon luonnollisemmalta. Olipa muuten älyttömän helppo tuolla höyryputsarilla suhutella kaikki tämmöiset pikkukolot täältä pesuainesäiliöstä. Sillä sai putsattua tämän kuivausrummun osan myöskin tosi helposti. Pääsi suihkuttelemaan hyvin tänne väleihin. Nämä cheddarjuustot on menossa toukokuussa vanhaksi, niin käytän nämäkin nyt tähän, niin eivät mene pilalle. Thank you.
En ole aikaisemmin nähnyt tämmöistä mansikkapullan makusta jäätelöä, niin pitihän se ostaa ja maistaa.